No niin, talvi lähestyy ja tiedottamisen tarve lisääntyy. Näytän tällä videolla lyhyesti, kuinka hyödynnät Kodian tiedottamistyökalua muun muassa lumen aurauksen hoitamisessa sekä samalla tavallahan sitä käytetään sitten muussakin tiedottamisessa. Olemme nyt kohteen kiinteistön Alaisintie 2 alla. Valitsemme tiedotteet, uusi tiedote. Aiheeksi valitsemme parkkialueen auraus, ensisijaiseksi lähetystavaksi sähköposti, toissisijainen lähetystapa tekstiviesti siten, että laitamme kaikille muistutusviestit, keneltä löytyy puhelinnumero. Sähköposti tekstiksi laitamme aurauksesta tekstin ja tekstiviestin tekstiksi hieman lyhennetyn version. Halutessasi voit tiedottamisessa käyttää liitteitä, ja jos laitat postilla, niin postin mukana menee vain liitetiedostot. Seuraavaksi valitsemme kohderyhmän, vuokralaiset, aktiiviset vuokrasopimukset, ja kohde meillä onkin jo valittuna, ja voimme vielä talokohtaisesti tarvittaessa tarkentaa tiedotetta. Etsimme vuokralaiset. Valitsemme kaikki sopimukset, katsomme koosteen lähetettävästä tiedotteesta. Tarvittaessa voimme tarkastella vastaanottajat ja näemme, että 18 ihmiselle on lähdössä sähköposti ja 13 tekstiviesti. Lähetämme tiedotteen ja näin kaikki saivat tiedotteen lumen aurauksesta. Kiitoksia kun katsoit videon, ja jos on tarpeita kiinteistöhallinnon ohjelmistoratkaisuissa tai muissa palveluissa Kodiaan liittyen, niin ota reilusti yhteyttä.